6 päivässä Jumala oli luonut taivaan, maan ja kaiken elämän, ja 7. päivänä hän lepäsi. Ja niin Jumala vaelsi Aadamin ja Eevan kanssa paratiisin halki, kaikki oli täydellistä. Jumala oli käskenyt Aadamia säilyttämään paratiisin, mutta vaara vaani, sillä saatana halusi hallita maan päällä, koska hän oli aiheuttanut kapinan taivaassa, Jumala oli karkottanut hänet taivaasta. Siksi hän oli laatinut juonen saada Aadamin ja Eevan syömään kielletyn hyvän ja pahan tiedonpuun hedelmää. Hän puhui käärmeen kautta. Katso 1 Mooseksen kirja 1, 2 ja 3. Hei Eeva, onko todella totta, että Jumala sanoi, että et saa syödä mistään muusta puutarhan puusta? Hei käärme, me voimme syödä muiden puutarhan puiden hedelmiä, mutta sen puun hedelmästä, joka on puutarhan keskellä, Jumala sanoi, älkää syökö siitä, älkääkä koskeko siihen, ette kuolisi. Ei Eeva, teistä tulee Jumalan kaltaisia, ettekä kuole. Mikset kokeilisi pientä palasta? Hedelmä on herkullinen. Katso Aadam maista. Herkullista. Katso 1. Mooseksen kirja 3, jakeet 1-7. Ja niin synti tuli maailmaan, ja siitä lähtien jokainen ihminen perii syntisen luonnon syntymästään lähtien, ja jokainen ihminen lopulta kuolee, koska ensimmäinen ihminen Aadam oli syönyt kielletyn omenan. Siitä lähtien kaunis ja siunattu elämä paratiisissa oli ohi. Heidät ajettiin ulos ja sisäänkäyntiä vartioivat kerubit ja liekehtivä miekka. Siitä lähtien heidän täytyi viljellä maata otsansa hiessä tarjotakseen perheelleen ruokaa ja juomaa. Ja siellä kasvoi orjantappuraa ja ohdakkeita, joita ei ollut ennen lankeemusta, ja käärmeen täytyi elää elämänsä ilman jalkoja ja siipiä rangaistuksena. Katso Ksni Moos 1, 2 ja 3. Noina päivinä maan päällä oli jättiläisiä, joita kutsuttiin nefilimiksi eli titaaneiksi. He olivat Jumalan vartiomiesten jälkeläisiä, jotka tekivät hirvittävää syntiä sekoittumalla geneettisesti ihmisnaisiin, estääkseen luvatun Messiaan syntymän tulevaisuudessa. Jumala oli kuitenkin tästä hyvin vihainen. Ihmiset tekivät pahoja asioita, murhasivat, kiroilivat, kannibalismin, harjoittivat okkulttisia käytäntöjä, loivat luomuksia, jotka olivat puoliksi ihmisiä ja puoliksi eläimiä, palvoivat epäjumalia ja nei. Näin ei voinut enää jatkua, sillä tällä tavoin koko luomakunta tuhoutui. Jumala aikoi muuttaa tämän tuhoamalla kaiken, mikä ei enää ollut geneettisesti puhdasta ihmistä ja aloittamalla alusta. Katso Mooseksen kirja 6, 2. Mikä hullu rakentaa veneen, jossa ei ole vettä? Mutta Jumala oli tyytyväinen Noaan. Noa, hänen vaimonsa ja 3 poikaansa, Sem, Ham ja Jafet, sekä heidän 3 vaimoaan olivat oikeamielisiä. Heidän geeninsä eivät turmeltuneet, koska he pysyivät uskollisina toisilleen. Jokaisesta linnusta, jokaisesta karjalajasta, jokaisesta geneettisesti ehjästä ryömivästä olennosta parin oli mentävä arkkiin, jotta maailma täyttyisi uudelleen veneessä olevista oikeista ihmisistä ja eläimistä. Sitten Jumala sanoi Noalle, mene arkkiin, niin minä suljen oven. Katsoin Mooseksen kirja 7:6. Noin 1600 vuotta maan, kasvien, auringon, kuun, tähtien, eläinten ja ihmisten luomisen jälkeen, kun Noa oli 600-vuotias, Jumala sai suurten syvyyksien lähteet pulppuamaan vettä, ja maan päällä kohoavan taivaallisen kupolin huipulla sijaitsevista 7 sulkuaukosta, Jumala sai veden virtaamaan alas, veden joka ulottui juuri taivaallisen kupolin yläpuolelle. Tämä kesti 40 päivää ja 40 yötä, sitten koko maa peittyi vedellä, ja vain arkissa olleet ihmiset ja eläimet olivat enää elossa, ja tietenkin myös vedessä olevat kalat. Jälkeenpäin Jumala laski vedenpintaa jälleen, ja tuhoutunut maan pinta kuivui jälleen asumiskelpoiseksi. Ihmiset ja eläimet levisivät ja lisääntyivät jälleen maan päällä. Jumala ei enää koskaan täysin tulvisi maata tällä tavalla. Hän lupasi tämän taivaan sateenkaaren merkin kautta, jonka voi usein nähdä, kun sataa ja aurinkokin paistaa hieman. Katso, Mooseksen kirja. Noin 300 vuotta vedenpaisumuksen jälkeen Abraham syntyi. Jumala oli tehnyt hänen kanssaan liiton, että hänestä polveutuisi suuri kansa ja että Messias syntyisi tulevaisuudessa hänen sukulinjastaan. Abrahamin uskoa todellakin koeteltiin ankarasti, sillä 90-vuotiaana hänellä ja hänen 80-vuotiaalla vaimollaan Saaralla ei ollut vieläkään lapsia. Vuotta myöhemmin syntyi Iisak, ja Iisakilla olisi myöhemmin poika nimeltä Jaakob. Mooseksen kirja 2:8. Tässä näet Israelin 12 heimoa. Juudan heimosta kuningas Daavidin ja hänen poikansa Salomon kautta syntyy myöhemmin Messias.
Katso Mooseksen kirjauskin 10. Mooses saa Jumalalta Siinainvuorella 2 kivitaulua, joissa on 10 käskyä. Jokainen ihminen on rikkonut ne. Tulevaisuudessa maan päälle tulisi yksi mies, Messias, joka ei rikkoisi näitä käskyjä, mutta siitä lisää myöhemmin tässä videossa. Katso 2 Moos. Kuningas Daavid laulaa Jumalalle palatsistaan Jerusalemissa. Hän on perustanut maan pilarilleen eikä se ikinä järky. Psalmi 4:5. Kuningas Salomo rakensi ensimmäisen temppelin, jonne asetettiin liitonarkki peittämään ihmiskunnan synnit karitsan verellä, kunnes Messias myöhemmin tulisi, sillä silloin syntien anteeksianto tulisi vain hänen kauttaan. Jumala oli antanut Salomolle niin paljon viisautta, vaurautta ja arvovaltaa, että monet ihmiset kaikkialta maailmasta tulivat hänen luokseen oppimaan hänen viisaudestaan. Kuka on noussut taivaaseen ja laskeutunut sinne? Kuka on koonnut tuulen nyrkkeihinsä? Kuka on sitonut vedet vaatteeseen? Kuka on tehnyt maan ääret? Mikä on hänen nimensä ja hänen poikansa nimi? Sananlaskut 34. Noin 375 vuotta kuningas Salomon jälkeen Jumala oli rankaissut Juudan, Benjaminin ja Leevin heimoja, 3 Israelin 12 heimosta, koska he olivat muun muassa polvistuneet epäjumalien edessä. Hän oli lähettänyt kuningas Nebukadnessarin armeijansa kanssa, joka vei heidät Babyloniin. Hän oli myös tuhonnut Salomon temppelin. Danielin annettiin työskennellä palatsissa, ja hän selittää tässä unen. Kuningas, sinä näit valtavan miehen kuvapatsaan, jonka pää oli tehty puhtaasta kullasta. Hänen rintansa ja käsivartensa olivat hopeaa, hänen vatsansa ja reisinsä pronssia, sääret rautaa ja jalkaterät saven ja raudan sekoitusta. Katso Daniel 2. Vuonna 538 EA:ta, pian Babylonin valloituksen jälkeen, kuningas Kyros antoi asetuksen, joka myönsi juutalaisille luvan palata Jerusalemiin ja rakentaa temppeli uudelleen. Vietettyään 70 vuotta Babylonin pakkosiirtolaisuudessa, Esra ja Nehemia olivat aloittaneet toisen ja Raamatun mukaan myös viimeisen temppelin rakentamisen Jerusalemiin. Esra 1:7 ja Nehemia. Noin 700 vuotta ennen Kristusta profeetta Jesaja sanoi, sen tähden Jumala itse antaa teille merkin. Katso, neitsyt tulee raskaaksi ja synnyttää pojan, ja hänen nimensä on Immanuel, mikä tarkoittaa Jumala meidän kanssamme. Jesaja 7:4. 700 vuotta myöhemmin Jerusalem ja koko maailma olivat Rooman vallan alaisuudessa. Kuningas Nebukadnessarin patsaan rautaiset jalat symboloivat Rooman herruutta. Israelilaiset pyysivät Jumalaa lähettämään luvatun Messiaan. Ja sitten on Messiaan, vapahtajan ja lunastajan Jeesun Kristuksen syntymä, joka syntyi tallissa Betlehemissä, Luke 2. 12 vuoden iässä Jeesus hämmästytti Israelin uskonnollisia johtajia. Kuinka tämä lapsi voi tietää niin paljon meidän laistamme? He eivät ymmärtäneet puhuvansa Jumalan kanssa, joka oli antanut nämä lait Moosekselle Siinainvuorella. Joka vuosi Jeesus näki viattoman pääsiäislampaan teurastettavan. Jeesus oli täysin puhdas aivan kuten karitsa. Hän ei koskaan tehnyt syntiä. 2:22. Jeesus tiesi, että 33 vuoden iässä tuosta pääsiäislammasta tulisi. Apostolit kysyivät Jeesukselta, milloin tulee suuri ahdistus ja temppelin tuho ja sinun toinen tulemisesi? Luukas 20:38. Jeesus sanoi, teissä on muutamia, jotka seisovat tässä ja ovat yhä elossa, kunnes he näkevät ihmisen pojan tulevan valtakunnassaan. Matteus 6:20. Kun teitä vainotaan tässä kaupungissa, kiiruhtakaa toiseen, sillä totisesti minä sanon teille, ette ole vielä päättäneet matkaanne Israelin kaupunkien läpi, ennen kuin ihmisen poika tulee. Matteus 11:2. Hänen luomansa ihmiset vihasivat häntä. He sylkivät Jumalan pojan päälle. Jeesus pidätteli enkelinsä ja antoi murhanhimoisen väkijoukon ristiinnaulita hänet, ja kaikesta tästä huolimatta hän rakasti heitä ja antoi heille anteeksi. Katso Luke 3. Kun hän kuoli, kaikki hänen pyhä verensä vuoti pois pestäkseen pois syntimme. Sillä niin on Jumala rakastanut ihmisiä, että hän antoi ainokaisen poikansa Jeesuksen, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi helvettiin, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä taivaassa. 3 päivää myöhemmin hän nousi kuolleista ja raivasi näin meille ainoan tien taivaaseen. Keisari Nero, Peto, Antikristus, jonka nimeä käytetään gematriassa kreikan, latinan ja hebrean kielellä, on 676.
Jos ihmiset eivät panneet pedon merkkiä, uhrialttarin tuhkan kaltaista, käteensä tai otsaansa, heiltä evättiin myös pärkkinoille ostamaan tai myymään mitään. Ja jos he eivät kumartaneet tai polvistuneet pedon kuvan eteen, heidät tapettiin, sytytettiin tuleen, heitettiin leijonien eteen, jne. Suuren ahdistuksen aikana vuosien 76 ja 8 välillä. Katso ilmestyskirjan 13 jaetta, Cords. Kuvan vasemmalla puolella vuonna 73 näet Jerusalemin ja toisen ja viimeisen temppelin tuhon. Jumala rankaisi Israelia, Babylonin porttoa, Nebukadnessarin patsaan symbolisia rauta- ja savijalkoja ja varpaita tuholla, koska se hylkäsi ja murhasi hänen poikansa Jeesuksen. Oikealla puolella näet Rooman valtakunnan Babylonin tuhon vuonna 76 j.K. Tuolloin taivaalla voitiin kirjaimellisesti nähdä vaunuja ja enkeleitä. Voit lukea tästä roomalaisen historioitsijan Flavius Joffuksen kirjasta Juutalaisten sota, kirja 6, luvut 5 ja 6. Katso ilmestyskirja 16. Jeesus palasi noin 40 vuotta ristiinnaulitsemisensa, kuolleista ylösnousemuksensa ja taivaaseen astumisensa jälkeen. Ihmiset, jotka olivat iskeneet naulat hänen käsiinsä ja jalkoihinsa, olivat yhä elossa, kuten on kirjoitettu ilmestyskirjan luvussa 1:7, Matteuksen evankeliumissa 1:1 ja Markuksen evankeliumissa 3. Kuvan oikealla puolella enkeli kahlehtii saatanan ja heittää hänet pohjattomaan kuiluun 1000 vuodeksi vuonna 76 j.K. Ilmestyskirjan luvut. 1000-vuotinen rauhanvaltakunta kesti maan päällä noin vuosien 76 ja 176 välillä, jolloin Jeesus Kristus hallitsi valtakuntaansa maan päällä rautaisella valtikalla. Syntiä ei suvaittu, häneen uskoneet ihmiset pyhät toivat evankeliumin kaikille kansoille maailmanlaajuisesti. Kauneimpia rakennuksia rakennettiin, katedraaleja, linnoja, rautateitä luksusjunineen, lentäviä ilmalaivoja mukavaan matkustamiseen minne tahansa, ilmaista energiaa ja paljon muuta kauneutta. Mutta 1000 vuoden jälkeen saatana vapautettiin jälleen vankilastaan. Se on aika, jota me nyt elämme, saatanan pieni aika. Katso ilmestyskirja 20:70. Hän on tuhonnut valtavan määrän todisteita, kaupunkeja, rakennuksia ja ne 1000-vuotisesta rauhanvaltakunnasta sotien ja tulipalojen kautta. Hän johtaa maailmaa harhaan monilla valheilla historiasta, äärettömästä maailmankaikkeudesta pyörivän maan kanssa, evoluutioteoriasta. Valheita kerrotaan myös revontulista. Se on todennäköisesti Uuden Jerusalemin kirkas hehku, minkä vuoksi kiinnostus Grönlantia kohtaan on niin silmiinpistävää, sillä on tekemistä sen kanssa ja niin edelleen. Mutta älkää antako harhautua, lukekaa Geneven raamattua, totuus on siellä. Seuraava tapahtuma on lähitulevaisuudessa hyökkäys pyhien leiriin maailman pohjoisosassa, mutta Jumala tuhoaa hyökkääjät taivaan tulella ja sitten tulee viimeinen tuomio. Jokainen ihminen ilmestyy Jumalan eteen. Katso ilmestyskirjan 2 jakeet 3. Miljoonat ihmiset järkyttyvät sinä päivänä. Tule, sinulla on tapaaminen Jumalan kanssa. Koko elämäsi tulee julki. Jokainen aviorikos ja jokainen muu synti tulee päivänvaloon. Kukaan ei saa tietää, miehesi on joka tapauksessa työmatkalla. Voi ei, se olen minä, lopeta se elokuva. 10. kesäkuuta varastin työnantajaltasi, 2. toukokuuta valehtelin siskollesi, 9. maaliskuuta syytti jotakuta väärin, 7. helmikuuta kirosin, 9. syyskuuta petin jotakuta, 2. huhtikuuta juoruilin työtoveristasi, 2. lokakuuta vihasin vanhempia, 2. heinäkuuta olin humalassa, 4. tammikuuta olin kateellinen naapurille hänen uuden autonsa vuoksi, 3. joulukuuta eväsin nälkäiseltä orvolta ruokaa ja juomaa. Miksi kukaan ei varoittanut minua tästä kaikesta? Sillä Jumala saattaa kaikki teot tuomiolle, kaiken salatun hyvän ja pahan. Saarnaaja 2. Ja jos joku ei ollut kirjoitettu elämän kirjaan, se heitettiin tuliseen järveen. Ilmestyskirja 25. Hyvä uutinen on seuraava. Jos et halua joutua ikuisesti tuohon kauheaan tuliseen altaaseen ja kaikkien ihmisten näkevän ja kuulevan koko elämääsi ajatuksesi mukaan lukien, rukoile elämäsi aikana jotain tällaista, mutta tarkoita myös sitä, mitä sanot. Rakas Jeesus, olen pahoillani, että olen tehnyt niin paljon syntiä. Anna minulle anteeksi. Uskon, että sinä kuolit syntieni tähden minun puolestani. Kiitos. Silloin sinä menet taivaaseen ikuisesti ja koko elokuva tuhoutuu, koska Jeesus maksoi siitä kuolemallaan. Kukaan muu ei voi pelastaa sinua. Jeesus sanoi hänelle, minä olen tie, totuus ja elämä. Ei kukaan pääse Isän luo muuten kuin minun kauttani.
Jeesus toivottaa häneen uskovat ihmiset tervetulleiksi taivaaseen. Sinäkin voit mennä sinne iankaikkisesti, jos haluat. Valinta on sinun.